korona pidetään kurissa täällä kotimaassa. Voimatta siitä, että hallituksella on äärettömän vaikea näköjään, että voidaan näitä käytännön asioita, kuten se, että saataisiin ihmiset testeihin ja kuten se, että saataisiin rajoille kunnon kontrolli, ettei koronaa tuoda muualta tänne, niin hallituksessa voimatta niitä suomalaiset hoidetaan tämä homma. Mä uskon siihen, että tätä pystytään pitämään hallinnassa. Mutta se, mikä huolettaa, on se, että maailmalla tämä korona ei ole häviämässä minnekään. Ja se, että pyörii, se aiheuttaa tällä hetkellä erittäin suurta tuhoa maailmantalouteen, kansainväliseen talousjärjestelmään, euroalueelle, meidän keskeisiin kauppakumppaneihin, Saksaan, talous yskii, Ruotsin talous laskee, maailmantalous ja Yhdysvallat on vaikeuksissa. Eli tämä tulee joka tapauksessa olemaan kova hitti talouteen tämä korona, ja se tulee valitettavasti vaikuttamaan Suomeen. Jos meillä oli nyt jo vaikeaa korona ensimmäisen aallon kanssa, niin minua huolestuttaa erityisen paljon se, että kun tämä maailma jatkuu tämä kriisi, jos se iskee meidän vientiteollisuuteen, silloin me ollaan tosi suurissa paikoissa. Tässä on niin odottava tunnelma, että kaiken suhteen, mitä tässä tulee, ja tietenkin se vastaa sitten odotusarvoja politiikkaan. Eli kaksi asiaa sieltä. Sanotaan odotusarvoja siihen, että miten Suomen hallitus reagoi tähän tilanteeseen. Ja toisaalta sitten taas, että miten oppositiopuolue kokoomus reagoi tähän tilanteeseen. Ja ensin hallituksesta, niin nyt hän on koettanut sanoa, että hoitanut tätä hyvin tätä koronaa, kun Suomen talous on kärsinyt niin vähän keväällä. Se on aina loppu, koska meidän lähtötaso on niin paljon huonompi, mihin meidän verrattuna on tehty. Sillä ei oikeasti voi juhlia yhtään. Se ei poista sitä, että ongelmat on siellä edes kriisissä. Toivon muuten aikaa. 20 minuuttia. Eli se, että saako aikaa yhtään mitään, minä en usko valitettavasti, että niin on kykyä. Se, että nyt on ampunut kaikki esitykset alas, mitä valtiovarainministeriö esitti työllisyystoimissa. Enkä mä näin yhtään omaa esitystä hallitukselta, että mitä tehtäisiin, jotta suomalaiset ja Suomi pärjäisi koronakriisin jälkeenkin. Miten pelastetaan suomalaiset työpaikat, miten luodaan uusia työllisyysmahdollisuuksia, miten saadaan kasvua dynamiikkaa. Kaikki tämä puuttuu. Ja sitten se viimeinen asia, kokoomus tässä. Niin tänään kerroin sen jo kokouksissa, että me ollaan tuettu ja me tuetaan hallitusta koronan vastaisissa toimissa. Se on meidän yhteinen vihulainen se virus. Se ei tunne hallitus-opposition rajoja. Me tuetaan, kun hallitus vaan hoitaa omansa ja tekee järkeviä esityksiä. Mutta muun politiikan osalta me ei voida hyväksyä hallituksen politiikkaa. Palaa normaali parlamentarismiin muun politiikan osalta, eli Suomen ja suomalaisten asioiden hoitamisessa. Työllisyydessä, taloudessa, monissa muissa aiheissa ja riippumatta siitä, että millaisessa korona-ajassa me eletään, niin me tullaan tekemään vähän valtavasti politiikkaa. Ja tästä syksystä tulee varmasti kova, ja me ei tiedetä mitä edes on. Jos me katsotaan taaksepäin, niin viimeisen vuoden aikana, kun kokoomus on oppositiossa, niin vastaan vaihtunut pääministeri, toisen hallituspuolueen puheenjohtaja, valtiovarainministeri, ulkoministeri taitaa olla syytteessä, ei edes naurata. Mutta tässä tapahtuu niin paljon niin nopeasti, siis pelotetusarvoja. Mutta kokoomus on valmiina tähän työhön. Me ollaan tehty todella paljon ohjelmatyötä, hyväksytään ne korissa. Me tullaan haastaa hallitus, mutta oma vaihtoehdolla. Me ei vaan naukuteta ja räksytetä, vaan me esitetään aina oma vaihtoehto, mitä suomalaisten asioita pitää olla. Ja siitä toivottavasti täällä puhutaan tänään, miten kokoomus ratkoo tulevaisuuden kysymys. Kiitos.